Sitten meidän päivän ensimmäinen uratarina tulee Suvi Eväskoskelta. Suvi on IT-johtaja Normet Group Oy:llä ja taustaltaan Suvi on materiaali- ja puutekniikan insinööri AMK:sta ja konetekniikan diplomi-insinööri tätä LUT-yliopistosta. Suvi kertoi itse esittelyssä, että hän ei ole oikeastaan koskaan tiennyt, että mikä hänestä tulee isona, ja se onkin vienyt sitten kohti semmoisia erilaisia ja mielekkäitä työtehtäviä. Joten tervetuloa Suvi. Katsotaan, saanko mä vaihdettua ton? Joo, tervehdys kaikille. Mun nimi on tosiaan Suvi Eväkoski ja tulen tällä hetkellä sellaisesta yrityksestä kuin Normet Group Oy. Ollaan tuolla kaivosteollisuudessa, tehdään laitteita kaivoksiin ja tunnelityömaille. Ja tosiaan vedän siellä IT-projektitoimintaa. Käytännössä mulla on tiimi, jossa on tällä hetkellä projektipäälliköitä, siellä on testipäälliköitä, muutosjohtajaa, sen sellaista konsulttia ynnä muuta. Tässä on vähän taustatietoa minusta, mikä mun kokemus on. Mä sanoisin, että mun kokemus on suurimmaksi osaksi projekteista. Ja tosiaan sitten insinööriksi alkuun valmistuin AMK:sta ja sitten ajattelin, että tämä ei ehkä riitä ja halusin sitten lähteä yliopistoon. Mun isä oli rakennustekniikan insinööri, eli hän mulle aina sanoi, että vain kuolleen ruumiini yli sinusta tulee insinööri. Ja sitten mä olin, että no mitä ihmettä. Ja sitten mä ehkä mä lähden sitten opiskelemaan kieliä. Mä oon itse asiassa kieliä lukenut noin 13, laskin tässä yksi päivä, että 13 eri kieltä lukenut ja ajattelin, että okei, musta tulee varmaan tutkija. Joku kielten tutkija, ehkä kielten opettaja, jotain sinne päin. Ja sitten mä ehkä tajusin, että ehkä se tutkijan ura ei olekaan mulle. Mä oon aina ollut vähän semmoinen niinku action freak, että mä tarvin aina sellaista actionia elämään. Ja sitten jotenkin se sitten vei mua sitten eteenpäin. Tosiaan konetekniikka alana ajattelen, että se valmistaa meitä tosi monenlaisiin asioihin. Ja se munkin uratarina ei ole mikään sellainen perinteinen konetekniikan tarina, vaikkakin kyllä niin kuin yritykset, joissa on ollut, niin on hyvin tämmöisiä perinteisiä. No tähän astinen mun työura on sisältänyt tosiaan, mä oon ollut isoissa teollisuusyrityksissä. Aloitin työurani UPM:ltä, saattaa olla tuttu monelle teistä nimenä. Siellä muun muassa on tehnyt kesätöitä opiskeluaikaan, lopputyön, toiminut tuotannon työjohtajana vuorotyössä tehtaalla, tuotannon suunnittelijana ja sitten lähin ehkä sitä kautta sitten ikään kuin IT-alan töihin. Tehtaalle tuli tuommoinen ERP-järjestelmä, joka sitten innosti mua lähtemään sille alalle. No sen jälkeen mä siirryin Konecranesille, eli varmaan tuttu nimenä monelle teille iso tämmöinen nostureita valmistava yritys. Siellä mä toimin alun perin kouluttajana ja sitten siitä kiersin maailmaa, tehtiin projektitöitä, otettiin käyttöön tuommoista ERP-järjestelmää, eli tuotannonohjausjärjestelmää tehtaille, myyntikonttoreihin ja sen semmoisiin. No siitä mä sitten siirryin tiiminvetäjäksi ja sitten myös vedin itse niitä projekteja. Ja siitä sitten pikkuhiljaa vähän hyppäsin toiselle puolelle, eli tuonne IT-operaatioiden puolelle, ja siellä sitten vastasin Pohjois-Euroopan IT-operaatioista. Sieltä mä sitten hyppäsin pariksi vuodeksi, 2,5 vuotta noin, olin tuommoisessa yrityksessä kuin KPMG-konsulttina, eli hyppäsin vähän niin kuin toiselle puolelle pöytää, ja sitten tein paljon projekteja teollisuuden yrityksiin pääasiassa. Nykyinen yritys Normet, jossa mä oon, niin aloitin siellä tämmöisen ison hankkeen vetäjänä. Hanke, jossa meillä on useampia projekteja ja itse asiassa hanke on vieläkin meneillään, mutta sitten otin lisää vastuuta ja otin koko projektiportfolion alleni tässä joku aika sitten. Mitä sitten mun työ sisältää? Tämänhetkisessä työssä Normetilla niin mulla on lukematon määrä erilaisia projekteja. Mä otin tähän 3 meidän suurinta tällä hetkellä meneillään olevaa projektia.
Meillä on tuotantoa, toimintaa, myyntiä yli 30 maassa tällä hetkellä. Ja aloitetaan tuosta ERP-projektista. Me viime vuonna otettiin käyttöön pilottina ERP tuonne meidän Suomen yksikköihin. Meillä on kaksi yksikköä Suomessa, tehdas ja sitten meidän päätoiminnot. Tällä hetkellä itse asiassa mä eilen tulin Intiasta, jossa meillä oli kick-offi tuonne ERPin kick-offi. Otetaan tänä vuonna käyttöön samainen järjestelmä, samaiset työtavat, samaiset prosessit Intiassa, Itävallassa, Sveitsissä ja UK:ssa. Ja sitten 3 seuraavan vuoden aikana tulee tapahtumaan näin. Eli me tullaan levittämään globaalisti sama järjestelmä, samat työtavat ympäri maailmaa, kaikkiin meidän yksiköihin. No sitten samaan aikaan mun portfoliossa on niin sanottu CRM-järjestelmä. Jos ei nimenä CRM ole tuttu, niin lähinnä asiakkuuksien hallintajärjestelmä ja myöskin sitten tarjoustyökalu. Se otettiin viime vuonna meidän Euroopan myyntiyhtiöissä käyttöön. Tällä hetkellä me ollaan tuolla Apakin puolella ottamassa sitä käyttöön ja sitten tämän vuoden aikana mennään muuallekin maailmaan. No sitten 3. suurin projekti meillä on tuommoinen kuin Field Service Solution, eli huollon työkalu, jossa käytännössä kun meillä on huoltoteknikoita esimerkiksi maailmalla, jotka huoltaa, korjaa laitteita, tekee auditteja niihin, niin sellainen työkalu, että he saavat mobiilityökalulla katsottua itselleen työtilaukset, merkattua ne työtilaukset sinne työkaluun, ottaa huoltoraportit tulos. Vähän sama, jos veisi auton huoltoon, niin sä saat sieltä tulos semmoisen huoltoraportin. Niin sitä ollaan implementoitu viime vuoden alussa, helmikuussa, tehtiin käyttöönotto Suomeen. Sen jälkeen viime vuonna ollaan käyttöön otettu BEME-maissa, eli siellä oli UK:ta ja Itävaltaa sen sellaisia, Ruotsissa ja sitten tuolla Etelä-Afrikassa. Ja tällä hetkellä me ollaan itse asiassa, tiimi tuli viime viikolla tuolta Pohjois-Amerikasta. Ollaan siellä käyttöön ottamassa ja nyt sitten tämän vuoden aikana muualla maailmassa. Eli niin kuin näkyy, niin aika tämmöistä monipuolista työtä tehdään ja meillä on eri projektitiimit sitten aina tekemässä näitä eri projekteja. No miltä se mun työ sitten käytännössä näyttää? No esimerkiksi tältä. Se saattaa olla, että tiimien kanssa suunnitellaan, tehdään tuollaisia flappitauluharjoituksia, kanban harjoituksia. Mä saatan olla jossain puhumassa. Mä olin eilen kick-offissa Intiassa, Jaipurissa vetämässä sen kick-off-tapahtuman. Tai sitten se saattaa olla muunlaista tuollaista suunnittelua. Tai sitten se saattaa näyttää täältä. Tuossa esimerkiksi keskellä ylhäällä niin eräänä vuotena olin Shanghaissa ja sinne tuli itse asiassa hirmu myrsky ja jäätiin vähän sinne hetkeksi aikaa miettimään, kun lennot oli peruttu, että mitäs tehdään, miten päästään kotiin. Kyllä sieltä sitten päästiin. Tai sitten se saattaa näyttää tältä. Eli myöskin tiimien vetäminen, tiimien kanssa yhteistyöt, erilaiset gaalat yrityksien sisällä, kivat, hauskat kesäpäivät, sen sellaiset. Tai sitten se saattaa näyttää tältä. Tuossa vasemmassa kuvassa se on itse asiassa tuolta Hollannista viime vuodelta. Me oltiin tuolla meidän yrityksen 3. osapuolen logistiikkapartnerin kanssa selvittämässä tänä vuonna alkavia projekteja. Ja sitten tuossa oikealla, toi on itse asiassa Intiasta. Oltiin myös siellä viime vuonna selvittelemässä vähän meidän alkavia projekteja. No, miksi sitten kannattaa valita tekniikan ala? Mä ajattelen, että nämä kuvat ehkä kertoo paljon. Aika siistejä juttuja pääsee tekemään. Tuossa yläkuvassa on yksi niistä laitteista, mitä me tehdään tällä hetkellä. Alhaalla kuvassa en ole tosiaan itse ottanut, mutta se on Sydneyn metrotunnelista. Ollaan oltu siinä mukana. Sitten tuossa oikealla ylhäällä eräästä satamasta otettu kuva. Eli Konecraneshän tekee nostureita, tuommoisia isoja sataman nostureita. Niin on päästy sitten vierailemaan sinne satamiin. Ja sitten tämä viimeinen kuva on mun UPM:n ajoilta tehtaasta, jossa siis toimin muun muassa työjohtajana ja tuotannon suunnittelijana.
Eli aika siistejä paikkoja ja isoa maailmaa pääsee näkemään tässä työssä. No, millä taidoilla sitten tekniikan alalla pärjää? Mä ajattelen, että on koulutuksen antamia valmiuksia ja sitten on niitä sellaisia muita valmiuksia. Koulutuksen antamat valmiudet, niin mä ajattelen, että se looginen ajattelukyky, jos sulla on jo sitä, niin tämä koulutus myös vahvistaa sitä ja syventää sitä. Tiedonhakutaidot, erilaiset ratkaisuvaihtoehdot, niitä tarvii ihan hirveästi työelämässä. Eli useasti joutuu sellaisiin tilanteisiin, missä joutuu sit selvittelemään vähän, tai miettimään, että mitenhän tästä selvitään. Niin koulutus antaa kyllä siihen hirveän hyvät valmiudet. Kokonaisuuksien hahmottaminen. Erityisesti mun työssä on tosi tärkeää ymmärtää kokonaisuuksia ja hahmottaa sitä tulevaisuutta, katsoa 5 vuotta, 10 vuotta, ehkä 15 vuotta eteenpäin. Ja verkostoituminen. Se verkostoituminen itse asiassa alkaa jo sieltä koulusta. Eli jos ja kun tuutte tänne opiskelemaan, niin todennäköisesti ne samat ihmiset tulee siellä työelämässä vastaan. Aika monesti on tullut sellaisia tilanteita, että mä kohtaan työelämässä ihmisiä, jotka sitten jossain vaiheessa tulee puheeksi, että hei, mäkin olen itse asiassa sieltä LUTista valmistunut. Okei. Siellä on aika paljon ihmisiä, jotka on valmistunut just nimenomaan konetekniikasta tai sitten esimerkiksi tuotantotalouden puolelta. Muita taitoja, erityisesti henkilökohtaisesti mä ajattelen, että mun taidot, mitkä auttaa mun työssä, niin on nämä. Eli vuorovaikutustaidot. Niin kuin näitte, että yli 30 maata maailmassa joutuu kiertämään erilaisten ja sopeutumaan erilaisten kulttuurien kanssa, on tosi tärkeää ymmärtää ja pystyä myös niin kuin vuorovaikuttamaan ihmisten kanssa. Rohkeus. Erityisesti Minna tuossa puhui, että että on aika vähän tekniikan alalla. Se pitää paikkansa, mutta se on kyllä tosi hieno juttu. Mä itse olen huomannut sen, että mun työtä arvostetaan siitä huolimatta, mikä mun sukupuoli on. Ja joskus mä ehkä jopa käytän sitä vähän hyväkseni. Innostus. Mä oon aina ollut kauhean innostunut kaikesta. Mä oon aina se, joka miettii, että mitä toi nappula tekee. Mitä tapahtuu, jos mä painan tota. Ja ehkä se innostus on just se, mikä on vienyt mua sinne actionin lähelle. Johtamistaidot. Sinällään johtamistaidothan on useasti sellaisia, että myös koulusta saattaa saada pikkusen niihin valmiutta, mutta mä uskon siihen, että ne johtamistaidot kehittyy siinä työelämässä. Eli mitä pitemmälle sä työelämää elät, niin sitä paremmaksi johtajaksi myös sä voit kehittyä. Tuossa vielä kuva meidän tekemästä laitteesta. Eli niin kuin sanottu, niin aika siistejä juttuja pääsee tekemään. Ja uskon vahvasti, että jos valitsette tekniikan alan, niin se työura voi näyttää just siltä, kun sä itse haluat. Eli sun ei tarvitse mennä mihinkään tiettyyn kaavaan. Se koulutus, mitä täältä saa, niin se vie sut ihan mihin vaan. Kaikki on kiinni susta itsestäsi. Jos sä innostut, jos sä oot rohkea, jos sä haluat mennä johonkin, niin sä meet sinne. Tässä minun settini. Kiitos.